Yrittäminen lähtee hyvästä ideasta. Kun tunnet paloa siirtyä toteutukseen, olet jo polkusi alussa. Me voimme rahoittaa yrityksesi alkutaivalta, ja sinä voit keskittyä liiketoiminnan pyörittämiseen. Entä jos päätätkin ottaa olemassa olevan yrityksen ohjat käsiisi? Saat monta hienoa asiaa valmiina. Me voimme olla mukana rahoitusta vaativissa tilanteissa. Kun asiat sujuvat, saattaa yrityksesi laajentuminen vaatia investointeja. Olemme silloinkin sinua varten. Tarvitsetpa sitten lainaa tai takausta kasvuasi vauhdittamaan. Tunne myös maailman mahdollisuudet. Kansainvälistyminen ja vienti vaativat riskeihin varautumista sekä rahoitusta. Finnvera tarjoaa suomalaisille yrityksille molempia. Kun ideasi kantaa, me rahoitamme. Finnvera.fi